intohimoa elämään ja liikuntaan. Yhteistyössä Hyvän tuulen Raahe. Pienin askelin suuria muutoksia. Yksi elämä. Tervetuloa kesällä kuntoon Mestarien matkassa. No mutta hyvää päivää! Terve, terve. Mä toin teille vähän tuliaisia. Oho! Terve! Eliksiirin kesäterassin viehkeä emäntä on Satu Tuomisto. Ensimmäinen mestarivieras on nyrkkeilyn Euroopan mestari Amin Asikainen. Siellä on Riina ja Mari. Moi. Kiva tavata! Okei, eli tästä me voidaan vähän päätellä siitä, että mitä me tullaan tänään tekemään. Joo, mä ajattelin, kun tuo naisnyrkkeily on aika muodissa nykyään, niin mä ajattelin vetää teille pikkusen treenit. Sullahan on saatu vähän kokemusta jo aikaisemmin. Hyvin vähän, älä nyt lupaa liikoja. Mä oon ennen mun jonkinlaista tämmöistä missivuotta, niin harrastin nyrkkeilyä 4 vuotta. Oikeastaan lähestulkoon päivittäin, että se oli semmoinen osa joka päivästä elämää ja sen niin kuin ehdolla myöskin elettiin. Mites teillä? Oletteko? No, onko tuttuja? On, joo, että hanskat pysyy kyllä käsissä. Kyllä aina välillä otetaan vessiin. Joo, kyllä. Ehdottomasti. Kaksi muuta kesäterassin vierasta ovat personal trainerit Riina Laaksonen ja Mari Putus Hyvinvointistudio Lupauksesta. Mun mielestä kesä on ihan loistavaa aikaa tulla parempaan kuntoon, koska meillä on enemmän aikaa keskittyä itseemme. Ihmiset ikään kuin herää eloon siihen kesään ja luonto on hirveän inspiroivaa. Me voidaan treenata ulkona tai mökillä laiturin nokassa tai siellä, missä ikinä me itse halutaan ja inspiroidutaan. Ja juuri tästä tässä ohjelmassa on kysymys. Suomen parhaat personal trainerit ja eri lajien urheilumestarit yhdistävät voimansa, jotta tästä tulisi kaikkien aikojen hyvinvointikesä. Eliksiirin kesäterassilla nähdään ja kuullaan, miten hyvinvoinnin ammattilaiset itse syövät, juovat ja treenaavat kesäisin. Meillä on siljona vaihtoehtoa, kivoja asioita, mitä me voidaan tehdä, niin rohkeasti vaan haastaa kaveri mukaan ja tekemään. Mut hei, että me saadaan päivä käyntiin, niin eiköhän nosteta pienet maljat täältä. Naiset ensin. Joo, kiitoksia. Olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa vielä kerran. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos tosi paljon. En mä ainakaan maista mitään tämmösiä niinku aikuisten juomia täältä. Joo. Mitä tää on? Ei tässä itse asiassa olekaan sellaista. Tää on kaikille sopiva hedelmäinen kookostee. Eli käy myöskin palautusjuomaksi ja ihan niinku freshaamaan tällaisessa raikkaassa kesäpäivässä. Kookosveteen siis on tehty. Ensimmäinen vinkki kesäkilojen karistamiseen saadaan jo laiturilla. Sen antaa Linda Kovanen, joka on tehnyt päivän kesäjuoman. Linda on terveellisten ruokien reseptiikkaan erikoistunut ravintovalmentaja. Kesällä on helppo keventää myös juomien osalta, eli voi valmistaa mocktaileja. Mocktail on alkoholiton cocktail, ja tänään mä valmistan sen teestä ja kookosvedestä. Eli kaadan tänne lasin pohjalle valmista teetä. Voi valita semmoista mieliteetä, mikä on vähän hedelmäisen makuinen. Eli kaadetaan lasin puolilleen, jossa on jäitä jo pohjalla. Makeutusta oman maun mukaan. Eli hunaja on siitä helppo, kun se liukenee helposti sinne nesteen joukkoon. Mutta jos et halua käyttää hunajaa, eli vegaanithan ei käytä hunajaa, niin sit voit korvata sen vaikka siirapilla. Sitten laitetaan kookosvettä. Eli kookosvesihän on ihan eri asia kuin kookosmaito. Eli kookosvesi on siellä kookospähkinän sisällä olevaa nestettä. Kookosvesi on lähes kaloritonta.
Siinä on paljon hyviä suoloja ja se nesteyttää meitä hyvin. Eli oikein oiva hellejuoma. Laitetaan vielä tuoretta appelsiinia. Ja kannattaa valita luomuappelsiini, kun käyttää kuorineen. Viimeistellään vielä tuosta sitruunamelissan lehdellä. Ja kesäjuoma on valmis. Onko freshe? Kookoshan nesteyttää, että varsinkin tuossa kun treenataan vähän, niin... Se tekee hyvää näin ennakkoon. Kyllä. Myöskin. Ennakkoon ja jälkeen, ihan missä tilanteessa tahansa. Vaikka juomapulloa mukaan. Niin voisi kuvitella kympin lenkkiä aurinkoissäässä. Saat puolessa välissä vedettyä tämmöisen, kyllä, niin varmaan tulee potkua. Todellakin. Kolosteet mukaan sinne Camelbackiin. Ja mä voin tulla istua ja katselemaan, kun se juokset. Niinpä. Niin mä otan siitä sitten. Nyt hypätään välillä vähän väljempiin vaatteisiin, Elixir fitnessmatkojen kyydissä. Ense Lautala on moninkertainen fitness-maailmanmestari, joka on syntynyt ja kasvanut Lapissa napapiirillä. Ense on innokas luontofani ja koulutettu eräopas. Lauri Kalima vasta tavoittelee kansainvälistä fitness-menestystä. Lauri on paljasalkainen stadilainen ja niin urbaani kuin suomalainen mies vain voi olla. Lauri on ehkä yksi mun tuntemista ihmisistä kaikkein kaupunkilaisin. Mä oon lapsesta asti tottunut asua kaupungissa ja oikeastaan siihen, mihin asfaltti loppuu, niin yleensä loppunut mun reitit. Mä en ole kauheasti tuonne luontoon eksynyt. Aurinko vie metsää, niin kyllä se on meikäläinen, kun sitä tietä ja metsää. Kaikki hämähäkin verkot ja muut siitä raivaa siellä. Lauri tulee sitten hiljalleen perässä, kun mä oon aika tarkistanut, että se on turvallista maastoa kävellä. Mä oon nyt päättänyt näyttää Laurille vähän Suomea ja ennen kaikkea metsää ja seikkailua siellä metsässä. Näissä palkituissa pohjoispohjalaisissa kesämaisemissa tapahtuu urbaanin sitimiehen maastokoulutus. Raahen saaristo valittiin viime vuonna Suomen vuoden retkikohteeksi. Tämä on nyt juuri oikea paikka. Treenata kunnolla, syödä hyvin, nukkua raikkaassa luonnonhelmassa. Sehän mä oon niin kuin intin jälkeen nukkunut teltassa. Mä oon nyt päättänyt kuljettaa Lauria ympäri metsiä ja kantoja ja kaikkia rämekköjä, jotta se oppii oikeasti kunnolla arvostamaan suomalaista luontoa. Tästä tämä päivä lähtee käyntiin. Kyllä, lähdetään menemään. Pyörien päällä. Herätti upea aamu ja mikä olisi sen mahtavampaa aloittaa aamu kuin maastopyöräilyretki. Tuollaisilla leveärenkaisilla pyörillä, niin niillä on hieno vetää tuolla semmoisissa paikoissa, missä ei ehkä tavallinen fillari toimiskaan. Se on makea tapa nähdä paikkoja, sillä on ehkä vähän nopeampaa liikkua kuin kävellen tai juosten. Tämä oli loistava aamulenkki. Näin fillareilla pääsee kyllä ihan mihin tahansa. Kyllä, ja tämä saaristo on todella upea paikka retkeillä. Niin on. Mitäs me seuraavaksi keksitään, eräopas? Sä saat näyttää mallia. Mulla on aika paljon mielessä mukavaa, mitä me voidaan tehdä. Tässä liikkeessä nostetaan vähän sykettä ja seurataan mittareista, ettei syke pääse laskemaan välillä liian alas.
Ja mikä tässä on loistavaa, molemmat pääsee treenaamaan kovaa. Lähtee täältä alhaalta ja välissä voi tehdä läpsyn tuolla, jos haluaa vähän lisää haastetta. Ja pari täällä ylhäällä tekee tämmöstä hyvästä asennosta ponnistuksen. Lihkäyttää käsiä mukana, aina kun punnerus pari hyppää korkealle. Lauri punnertaa ja mä hyppään sen yli puolelta toiselle. Elikkä syke pidetään koko ajan yli 120 ja se hyppijän syke koitetaan saada sinne 160. Sitten lähdetään menemään. Okei. Okay. Yes. Jalat ylös ja kunnon pomppu puolelta toiselle. Mahtavaa. All right. Tää on tosi kova liike. Ja tästä tulee hyvin katsottu, ettei se treenikaveri pääse lintsaan. Joo, ei auta lintsata. Tää on kova hommaa pomppia pallona puolelta toiselle. Tästä tulee tosi hyvin ylävartaloa ja jalkoja ja myös sitä kuntoa treenattu. Sitten vaihtuu paikat. Mä menen punnertaan ja sä alat hyppiä. Katkon jälkeen Eliksiirin personal-mestarit yhdistävät tikanheiton ja porrasjuoksun uudeksi koko kansan kesälajiksi. Otetaan tässä. Okei. Otetaan niin kuin. Joo. NYT nyt. Mä etin pistänyt sen taulun! Toi joku armeija ampua radalla. Ammutaan kaverin taulun, kun yritetään saada tietysti kuntoutuslomia. Sinne. Kypän tauluun. Miksi Ami heität noin päin? Eikö yleensä niinku tikkaa heitetä tälleen? No, muut ottaa asennon näin, niin mä otan näin. Aivan. Tapahtunut tähän mennessä Eliksiirin kesäterassilla. Satu Tuomisto on kutsunut mestarivieraaksi nyrkkeilijä Amin Asikaisen. Lisäksi paikalle on kutsuttu kaksi personal traineria antamaan vinkkejä siitä, miten voi päästä kesällä kuntoon. Meillä on siljona vaihtoehtoa, kivoja asioita, mitä me voidaan tehdä, niin rohkeasti vaan haastaa kaveri mukaan ja tekemään. Eikä kesäterassia ilman tikkakisaa. Nyt on ainakin omakohtaisesti tämmöinen erittäin onnistunut treeni takana, niin mitkä se on meidän tämän päivän kisan säännöt? Niin, no ainakin vissiin tossa kiven takana heitetään. Voisiko tätä jotenkin vielä tuunata? Kaksi järjetöntä lajia keskenään. Nimenomaan, mutta tässä meillä on hyvät portaat, niin kokeillaanko sellaista, että juostaan ihan täysiä, 3 kertaa alas ylös ja sitten heitetään saman tien. Niin katsoa, miten se vaikuttaa siihen suoritukseen. Sääkin on ihan loistava tämä meidän fitness-tikka, perinteinen suomalainen keli. Suomen kesä on arvaamaton, mutta sehän sopii, ei haittaa. Olette se valmiita? Eliksiirin fitness-tikka, paikoillanne valmiina. Yes. No niin. Tikka. Miten 200 porrasta ennen heittoa vaikuttaa tikanheiton tarkkuuteen? Eliksiirin personal-mestarien fitness-tikka ratkeaa hetken kuluttua. Else Lautala ja Lauri Kalima ovat kaksi fitnesslavoilla palkittua urheilijaa. Raahen saaristo sen sijaan on palkittu viime vuoden parhaana suomalaisena retkikohteena. Nyt nämä palkitut silmänilot kohtaavat toisensa Raahessa. Lappilaisen Elsen tavoitteena on koulia Laurista täysiverinen saaristolaississi. Helpommin sanottu kuin tehty, kun kyseessä on nimenomaan tämä umpistadilainen komistus. Lauri on ehkä yksi mun
tuntemista ihmisistä kaikkein kaupunkilaisen. Mä oon lapsesta asti tottunut asua kaupungissa ja oikeastaan siihen, mihin asfaltti loppuu, niin yleensä loppunut mun reitit. Mä en oo kauheasti tuonne luontoon eksynyt. Laurin luonto- ja eräkoulutus jatkuu nyt Raahen saaristolle ominaisella tavalla. Me päästään nyt Laurin kanssa melomaan ja meillä on täällä oppaina Timo ja Jarkko. Se on kyllä hyvä, että saadaan vähän vinkkejä, nimittäin mä en ole aikaisemmin ikinä melonut. No niin, Jarkko, teille rupeaa esittelemään nyt oikeat melontaotteet. Että tärkeää on, että se on hartioten levyinen ote ja myös niin lavat, että on oikein päin, että itseään päin on lavat. Et siinä tuli aika hyviä vinkkejä sit siihen melomiseen, ettei se mene ihan räpeltämiseksi. Tosin Laurin tuntee, sillä on niin vahvat kädet, että se varmaan kohta vetää tälleen käsillä, koska isot hapat. Niin, joo, niin. No mitä jos tällä kajakilla kaatuu, niin mitä sitten pitää tehdä? Eli silloin kun kaadutaan, niin otetaan tuosta kahvasta kiinni, vetään siitä irti ja liivit nostaa ylös. Okei. Vetää sun ja sit se pääst pois. Okei. No niin, se on hyvä tietää, koska sitten ei mitä vaan voi sattua, kun mä lähden tonne. Niin. Niin, yleensä ne kaatuu, niin on tämmöisiä 30-vuotiaita miehiä. Jaa. Tiesin, että Else on melonaohjaaja ja Lauri ei ole melonut aikaisemmin. Ja siltähän se vähän näyttikin. Ensiksi mulla oli fiilis, että onkohan tää kiikkerää, kaatuukohan tää helposti. Laurilla ei ollut oikein hallussa toi kanootin liikehdintä, niin se meni vähän siksakkeen, niin musta tuntui se, että Lauri saattoi tehdä aika paljon pidemmän matkan siellä kuin me kukaan muu. Nyt tää menee suoraan. Sitten kun siihen löysi sen rytmin, niin sitten alkoi saamaan vähän jotain irti siitä hommasta. Elsen ylpeiden silmien alla Laurinkin melonta alkaa sujua kuin intiaaneilla konsanaan. Hieno semmonen kesäilma ja lämmin ja tyyni keli, niin siinä oli todella upea meloa ja aivan mahtava kokemus. Melonta on erittäin mukavaa puuhaa ja siinä niin kuin mieli lepää ja pystyy rausten nauttimaan ja liplattelemaan siinä. Saa mukavasti koko keskivartalo harteille liikettä ja liikkuvuutta. Kesällä kuntoon Raahessa jatkuu pian Laurin ja Elsen selkälihastreenillä. Tässä on loistava treenivinkki kaverin kanssa treenaamiseen. Eliksiirin kesäterassilla treenataan sen sijaan juuri nyt jalkoja ja perään käden tarkkuutta. Käynnissä on Eliksiirin fitness-tikka. Armin! Hei, Armin, sä tuilin! Hyvä mestarit! Tikkaa! No niin, ja viimeistä viedään! Hyvä! Vielä ainakin jaksaa hymyillä, hyvä! Tsemppiä sieltä tikkaa hakemaan! Hyvä, kato, siellä vedettiin vielä kyykynä sisään. Nyt nähdään, miten kunnon hengästyminen vaikuttaa kahden personal trainerin ja yhden nyrkkeilymestarin tikkatuloksiin. No niin! Ykkönen. Sieltä. Perhana. Hienosti. Ei mitään paineita. Ei mitään paineita. Tiskaa on vielä taulussa. Ei. No niin. Ei. Sä oot kohonnut voittajassa. En. Miltäs näyttää? Se näyttää aika hyvältä. Mä veikkaan tälleen teitä, että tarvii laskea, kun teikäläinen veti sieltä. 19. Joo. 21. 27. Ainakin näköjään mun suoritusta paransi tää juokseminen tässä. Noniin.
Joo. Mitä Sami? Mun suoritus ei parantunut. No tuut sä nyt laskee. No just hei. No mä se repii kyyneleitä tuolta silmäkulmasta. Täällä on 3, 9, se on 12, 13, 14, 15 ja 16. Aika surkea. No, Aminilla ei ainakaan mennyt kauhean hyvin. Se oli varmaan sen kunnolle ehkä liian haastavaa. Loppuksi sulla kunto vai miten tässä näin kävi? Sanotaan, että paineensietokyky oli heikko. No näin tässä voi käydä. Ja Marinne taulu täältä. Täällä on helppo laskutaito. On, ei tarvi laskutaitoja. Fitness-tikka omalta kohdalta se ei mennyt niin valtavan hyvin. 7. Mitäs vaikuttiko hengästyminen? Itse asiassa minusta tuntuu, että enemmänkin toi, että mulla oli kiire heittää ne tikat sitten. Ja varmaan kun tuossa rappustreenissä tulee kuitenkin semmoinen hirveä niin kuin energia päälle, joo, ja näin, niin sitten ei osaa enää keskittyä niin, tässä. Kyllä. Tulee tehty silleen hutiloiden meni, että ihan kuin tässäkin olisi kiire äkkiä rappuset ylös. Mä komppaan tuota, että jotenkin oli kiire. Ja jäi tuossa rappusit semmoinen fiilis, että joo, se kiire jaloista, että syyn käsi. Nyt voi antaa vähän respektiä noille ampumahiihtäjille, kun aina kotikatsomassa katsoo, että minkä takia ne ei osu, kun ne treenaa sitä niin paljon. Joo, nyt tässä kyllä. Se syy. Mutta tässä on aika hauska yhdistelmä se, että ensin niinku syke ylös tuossa portaissa ja sitten kuitenkin pitää skarpata ja keskittyä. Täytyy viedä kyllä mökille sinne ja tehdä oman perheen kanssa. Ja kyllä se vaan niin kuule on, että fitness-tikan voitto ja Riina! Kiitos! Tästä on hyvä jatkaa seuraavaan lajiin. Mun mielestä kesällä pitäisi treenata sillä tavalla, että tehdä sellaisia asioita, mitkä on hauskoja. Koska se, jos me pakotetaan itsemme sellaiseen, mikä ei ole kivaa, niin kyllähän me tiedetään, ei me jakseta sitä kauaa, eikä varsinkaan loppuelämää. Mut sit kun me tehdään sellaisia asioita, mistä meille tulee hyvä fiilis, niin niitähän me jaksetaan, niitä me halutaan tehdä. Niin tällaisia kannattaa tehdä kesällä. Hauskaa kesäliikuntaa saadaan pian roppakaupalla lisää, kun nyrkkeilyn Euroopan mestari kaivaa treenikassistaan esiin koko perheen kesäliikunnan klassikkovälineen. Tää kun sais vielä jonkun humpan soimaan, niin avot. Tää can meininki. Tervetuloa takaisin Eliksiirin kesäterassille. Tässä ohjelmassa personal trainerit ja eri lajien mestarit neuvovat, miten voi parhaiten päästä kesällä kuntoon. Tämän jakson mestarivieras on nyrkkeilyn Euroopan mestari Amin Asikainen. Personal trainerien panoksesta vastaavat helsinkiläisen hyvinvointistudio-lupauksen Riina Laaksonen ja Mari Putus. Ja Eliksiir-terassin emäntä on Satu Tuomisto. Nyt tälle nelikolle on tullut nälkä. Oi että. Me tultiin kuokkimaan, koska täältä tulee niin mielettömät tuoksut. Tuoksu hyvälle ja näyttää hyvälle. Ihanaa. Tervetuloa. Eli mulla on täällä chimichurri tofua. Joo. Meksikolaisittain maustettu tofu. Siinä on yrttejä ja etikkaa ja tää on ollut yön yli siinä marinaadissa. Linda Kovanen on terveellisten ruokien reseptiikkaan erikoistunut ravintovalmentaja. Linda tuo jokaiseen kesällä kuntoon jaksoon kevyen ja maukkaan kasviruokavaihtoehdon kesägrillaamiseen. Ja nyt nähdään, miten tämän päivän vegegrilliannos on syntynyt. Eli tänään grillataan tofua. Ja mulla on tässä nyt ollut yön yli marinoitumassa etikassa ja öljyssä ja yrteessä sitten tätä tofua. Laitetaan öljyä näiden tofupihvien pintaan ja aletaan grillaamaan. Eli monihan voi vähän vierastaa tätä tofun rakennetta, että se on vähän semmoinen tuorejuuston, ehkä kotijuuston tyylinen. Mutta kun sitä paistaa pidempään, niin se kuivuu se rakenne ja sitten tulee miellyttävämmän makunen ja se koostumus muuttuu. Eli ihan rohkeasti voi pitää tuolla grillissä jonkun aikaa. Mut tofu on tosiaan ihan kypsä tuote, eli tätä voi syödä ihan tällaisenään jo leivän päällä. Ja tykkäänkin itse esimerkiksi kylmäsavutofua laittaa leivän päälle ihan semmosenaan paketista suoraan.
Lähdetään kokoamaan tätä annosta. Mulla on täällä salaattisekoitusta. Maustetaan öljyllä ja etiikalla. Kaupoistahan löytyy ihania tämmöisiä valmiita salaattisekoituksia, mitkä on pesemättä valmiita sitten kesäkeittiöön. Tänne salaattiin saa vähän rakennetta, kun laitetaan tänne vielä kookoslastuja. Ja nämä voisi halutessaan myös paahtaa, eli saa semmoista paahteista makua. Seuraavaksi sitten tätä maissisalsaa. Mulla on täällä tölkkimaissia, tuoretta paprikaa, chiliä, punasipulia ja limeä. Nostellaan sitten tofut sinne annoksen päälle. Vielä tuoretta chiliä. Ja sitten mulla on paahdettua kuminaa täällä. Se tuo ihanaa aromia tänne annokseen vielä lisää. Tässä olisi nyt sitten salaatti perillä, maissisalsaa ja chimichurri-tofua. Kuka on nälkäsi? Kuka maistaa eka? Amin. Tuli se Amin, joka oli kaikkein nälkäsin. Miten muuten tofussa ylipäätään ravintoarvot, kun mietitään vaikka urheilijaa, niin saako siitä tarpeeksi proteiinia? Tofuhan on ihan lihaan verrattavissa ravintoarvoista puolesta, että yksi kasvikunnan parhaista kasviproteiinilähteistä ja kevyttä myös. Tässä on nyt käytetty marinoimatonta ihan perustofua. Onko hyvä? Mitäs Amin on? On tosi hyvä. Todella hyvä. Kyllä kun osaa tehdä, niin se maistuu kyllä hyvää. Näillä ohjeilla säkin osaat tehdä. Jatketaan vielä hetki sporttisen kesäruuan teemalla Pohjois-Pohjanmaalta. Helsinkiläisen fitnesskomistuksen Lauri Kaliman luontoon sopeuttaminen jatkuu nyt Raahen saaristossa. Elsi Lautala vienyt Lauri Kaliman Perämerelle Raahen edustalle katsomaan, mistä fitnessruokien klassikko, eli kala, kaikkein luonnollisimmillaan on kotoisin. Katsotaan, mitä tulee saaliiksi. Me päästään varmaan herkuttelemaankin. Kyllä, kalaruokaa. Eka te pitää saada se saalis. No niin, se on kyllä totta. En ole aikaisemmin ollut kalastamassa tuollaisella isolla kala-aluksella, että kyllä on ollut enemmän sitä ongiskelua ja virveliheittelyä ne kalareissut. Ennakkofiiliksi oli, kun lähdettiin, että saa nähdä, miten meidän saalin suhteen käy. Saas nähdä, saadaanko ahtilta tänään kunnon saalis. Ei muuta kuin kopiksi. No niin, nappaa se. Eka kerrasta heti koppi. No niin, me pidän jalasta kiinni. Joo. Ale, nappaa. Saa, tulee. Vielä yletä. No kohta, nyt nappaa. Hyvin. Hienosti tuli. Nyt päästään itse. Ruvetaanhan töihin. Kyllä. Joo. Kaloja näkyvissä. Kato. No niin, ensimmäinen plupsahti sinne. Onneksi tämä Eliksiin porukka toi meille tuurin matkassa ja saatiin hyvä kalasaalis. Kato lisää vaan. Sitä tulee siinä tahissa, tehdään se ei niitä ottaa sieltä. Sitä kalaa, sitähän tuli aivan älyttömästi. Ne oli kaikki verkot aivan täynnä sitä kalaa. Ja... Nyt on. Siinä se on. Siinä se on kyllä. Siinä on kunnon kala. Se on kyllä valtava. Siinä on Laurille suola. Lauri, no niin. Mites täältä pidetään? Ota kalasta kiinni. Ei kun syömään. Tämmösiä. Aikamoisia vonkaleita ne pojat vetelee. Onneksi lähditte matkaan. Kyllä te toitte meille tuuriakin tässä samalla. Kala onnea. Kyllä. Niin. Tulee ihan hyvin. Kyllä, ja taas lasket hyvin sen sille kalakyykkymäisesti sinne alas. Ehkä sä voit pari nostoa tehdä vielä siellä mun mielestä niin ennen kuin aletaan miettimään edes ruokailua. Niin pari kunnon kalakyykkyä. Hyvä, hoplaa. Jesse, ylös ja alas. Tää on tämmönen
Loistava treeni, vaikka kesken kalastuksen. Kalakyykky. Kyllä. Selkä suorana, jalat polvet samassa linjassa sinne alas. Ota hyvä asento sieltä. Vatsa tiukkana ja ylös. Siinä on 25 kiloa kalaa sitten. Ja lähdetään kyykkäämään leveässä kyykkyasennossa. Alas ja ylös. Alas ja ylös. Polvet, varpaat samassa linjassa tarkkana ja puristetaan tuolta pakarasta. Ja tehdään semmonen vaikka 3 × 10. Tässä on kalastaisia hyvin. Hyvän treeni ja 30 sarjaa, niin sieltä tulee jo vähän reisille duunia. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Tässä on se siika, mitä äsken pyydettiin. Näyttää tosi hyvältä. Kiitos paljon. Vitsi, että on hyvää. Savustettua siikaa. Saatami valinnut meille seuraavana lajina. Vähän mun mielestä enemmän tämmösen niinku tyttöjen laji. Hyppynaru. Sä oot kuitenkin tämmönen kova karju, niin mistä tämmönen? Totta. Silloin nuorempana pihalla, kun leikittiin puoleen rofeen poikien kanssa, niin tyyt hyppäs naru ja me katsottiin vähän kummissa, että mitäs noi tekee, eikä suosittu edes kokeilemaan. Mutta onneksi mä aloitin nyrkkeily. Mikä se muuten on, kun nyrkkeilyleffoja kattoo, niin ei ole yhtäkään sellaista leffaa, missä ei olisi hyppynarua. No siis tää on ihan legendaarinen tuona väline nyrkkeilyssä ja tuota, niin se on hyvän näköistä, kun nyrkkeilijä hyppii hienosti narua ja... Se on aina hyvän näköistä, kun mies hyppii narua. No kyllä, joo. Narulla. Et joo, mäkin ollut lasten tapahtumissa ja vähän hyppinyt narun, aina ihmetellyt, että miten sä osaat, niin mä oon sitten vähän kertonut, että tää kulun nyrkkeilys tosiaan olennaisena osana siihen harjoitteluun. Ja... Se on tosi hyvän näköistä, kun joku osaa vetää hienosti narulla ja harjoitella vähän temppua ja salaa tuolla kotona, niin... Tulee salille sitten näyttää, niin kyllä mäkin katselen ihmeessä, kun joku osaa hyvin hyppää. Niin tosi hienon näköistä. Onko se vähän niin kuin nyt meidän vuoro olla sitten katsojan elkein? Ja... No, mä voisin vähän kokeilla, miten lähtee. Niin. Tehdas kuulee oikein tämmönen kisokatsoma. Joo. Hyvä idea. No niin, vielä kun olis popcornia. No sit on yhden jalan polven nostot. Eli... Tää kun sais vielä jonkun humpan soimaan, niin avot. Tää can meininki. Näytös ohi, leirit lavalle. Sit vaan hei peräs tekemään. No mikä sinä tekemään? Ei laiteta. Leirit lavalle. Katkon jälkeen. Eliksiirin kesäterassilla esitellään uusi miehille armollinen tanssilaji, missä nimenomaan pitää astua kaverin varpaille. Naisten voitto. Raahessa treenataan keskivartaloa kesällä kuntoon. Tässä on loistava treenivinkki. Kaverin kanssa treenaamiseen. Tervetuloa takaisin Eliksiirin kesäterassille.
Täältä tulee nyt todella hyviä uutisia miehille, jotka pelkäävät astuvansa kesälavalla kumppaninsa varpaille. Hei, tehkää pisteitä! Tuliko Aminille Ei, tässä on käynnissä Aminin ja Satun kesken nyrkkeilijöiden liikkumisharjoitus, eli varvashippa. Paria otetaan kummaltakin hartialta kiinni ja pisteen saa aina se, joka saa polkaistua toista varpaille ja suojeltua omia varpaitaan. Ensimmäisenä onnistunut saa aina pisteen, kuten Satu tässä pian. Naisten voitto. Nyrkkeilyssähän liikutaan paljon päkiällä ja pitää vähän reagoida kaverin liikkeisiin. Niin otatte sieltä hartioista kiinni ja lähdette vähän liikkuun nyrkkeilyasennossa. Sanotaan, että parempi voittaa ottelu 1-0 kuin 19-18, koska nyrkkeilyssäkin pitää pyrkiä siihen, että on itse koskematon. Eli ei lähde ottaa liikaa sinne, että kaverissa haluaa kuittaa. Yritetään pitää itsemme koskemattoman. Okei. Okay. Ja lähtee. Kyllä sä voit kuitata sieltä. Kaveri yrittää, niin kuittaa sieltä. Just. Hyvä. Noin. Ja yrittää nopea. Just. Hyvä. Just. Just. Hyvä. Hyvä. Okei. Okay. Oli sen verran hyvä näköistä, että edes juhannuksena tanssilla voille vaan. Siis tuli lämmin. En tiedä, oliko siitä, että naurettiin vai liikuttiin, mutta hengästyttää. Eli pääasia oli se, että tuli lämmin. Kyllä. Eikö tehty kalvoa? Ei. Niinpä. Tosi hauskaa. Mennäänkö kerrasta poikki, eli pisteä? Pisteestä. Joo. Ei muuta kuin asemiin tanssiote ja paikoillanne valmiina. Hep. Raahe on Oulun lähellä sijaitseva kaunis ja merellinen kesäkaupunki. Raahe tunnetaan lukuisista kesätapahtumistaan, joita heinäkuussa ovat muun muassa Raahen meripäivät, Raahe Beach Games sekä Raahen rantajatsit. Raahessa nähdään nyt kahden hengen eliksiir-kesätapahtuma, kun Else ja Lauri hölkkäävät Museorannan laiturille kesäiseen keskivartaloharjoitukseen. Tässä on loistava treenivinkki kaverin kanssa treenaamiseen. Eli tässä tulee alaselkä tosi hyvin treenattua. Kaveri pitää täältä jaloista ja toinen tekee selkälihasliikkeitä. Pientä lisähaastetta antaa tää kulma, mikä tässä on. Ja totta kai toi vesi tuolla alla. Pientä jännitystä. Ainakin pitää luottaa siihen treenikaveriin. Tätä liikettä on hyvä tehdä 3 sarjaa ja 15 toistoa. Sen jälkeen vaihdetaan. Ja kaveri saa tehdä. Jes. Tää on loistava treeniliike. Vaatii vähän luottamusta siihen treenikaveri. Kyllä. Hei, kiitos. Kyllä. Tulee hyvin selkä treenattu. Mulla on sellaisessa pumpissa tällä hetkellä selkeä, että tuntuu. Niinpä. Tuntuu, mullakin tuntuu. Treenipäivä Raahessa tummenee kauniiseen kesäyöhön. Else on päättänyt nukuttaa stadilaisen Laurin luonnon helmaan Raahen saaristossa. Noni, nyt on teltta pystyssä ja makuupussit sisään. Päästään nukkumaan. Tästä nää kama. Tossa. Yes. Sinne tossa on sun paikka ja... Siitä niin. Mulle tohon. Mä olin kyllä todella yllättynyt, että Lauri ihan tyytyväisin mielin suostui jäämään telttaa yöksi. Yllättävää. En ollut kauhean innostaa siitä, kun Else sanoi, että me nukutaan teltassa. Oikeesti. Sehän mä oon niinku intin jälkeen nukkunut teltassa. Ei oo vaan oikeesti mun juttu. Laittaa makupussit levittää sinne ja nauttia siitä luonnon helmasta, raikkaasta ilmasta.
meren liplatuksesta ja lintujen laulusta. Tähän sitä sitten vaan. Kengät pois ja... Joo. Ehkä se alkaa pikkuhiljaa ymmärtää tämän Suomen luonnon perää ja nauttia sen antimista. Tätä parempaa nukkumapaikkaa mä en tiedä. Teltassa raikasta ilman luona aineet liplattaa. Vitsi, miten ihanaa. Niin just. Mä tuun nukkuun niin hyvin. Mä tiedän tää jo nyt. Joo. Mä nukahin kyllä ihan saman tien ja mä uskon, että Laurikin nukkuu tosi hyvin. Kyllä mä ajattelen, että en mä oikeesti tänne telttaa kyllä tuu jäämään. Ei vitsi, mä lähden kyllä hotelliin nukkuun. Päivä. Joo, tiukka päivä. Tämä fitness-tikka oli, se oli kova juttu. Niin parhaista. Joo. Tässä tulee se parhain kesätreenin parhain puoli, että se saa ja sen pitääkin olla hauskaa. Ei niin tosissaan, vaan se, että huomaamatta tulee tehtyä, niin ei silloin väliä, teekö 10 vai 20 toistoa, kun se vaan, että se on kivaa. Se on helppoa, se on hauskaa ja sit niistä pienistä jutuista tulee aika paljon kulutettuja kaloreita ja energiaa. Ja mun mielestä toi yhdessä tekeminen on se juttu, että siinä niinku innostuu varmasti ihan kaikki. Onhan se upeeta päästä ulos välillä treenaamaan, niin se antaa tosi ihanaa niinku vaihtelua siihen treeniarkeenkin. Niin, ja se on aina hauska, kun miettii silleen vähän eri tavalla, että ei mitään rajoja, että sulkapallo ja sit siitä uimaa ja melontaa ja kykkyhyppyä tai ihan mitä tahansa. Että ei tarvitse tehdä niin kuin ollaan aina tehty, vaan mietitään uudella tavalla. Metsä on hyvä elementti, vähän erilaista polkujuoksua ja vähän tasapainoharjoittelua. Ja kesällä on myöskin se mahdollisuus, mä tykkään itse aina mökillä tehdä rannassa. Silleen just, että mä katon järvelle päin, koska se on jotenkin mulle sellaista energisoivaa, niin kesällä kun voi itse valita sen paikan, niin sekin on ihanaa. Ensi kerralla haasteella sitten kata suppilauta nyrkkeen. Joo, se on kova. Tää päivä ilman muuta jätti mulle semmoisen kipinä, että nyt on sit koko kesäaikaa. Kukaan ei vielä nyrkkeily suppilauta päällä. Totta, niin. Se seuraavaksi. Intohimoa elämään ja liikuntaan. Yhteistyössä Hyvän tuulen Raahe. Pienin askelin suuria muutoksia.